Morjesta vaan kaikille. Meikäläinen tuli just. Tu kauan siinä meni. Kyllä siinä muutama tunti meni. Kävin tuossa Nummelas kääntymässä pyörän kanssa. Lohjalta sinne on semmonen parikymmentä kilosaa. Vittu, mä oon vieläkin niin väsynyt, että mä en oikein näe kunnolla. Kaikki on vähän semmoista sumeeta. Ennen kuin joku kerkee sanomaan, että ja, vittu, sä et mihinkään muualle ole liikkunut kuin jääkaapille. Niin. Ei ihan oikeesti. Kyllä mä Nummelas kävin pyörällä ja kävin yhdelle kaverille hakemassa avaimet. Oli unohtanut ne sen saikulla ja pitäisi huomenna töihin mennä, niin se oli unohtanut avaimet duuni paikalleen. Mutta vittu, pakko ottaa vettä täällä. Niin. Jos lähette liikkeelle, tuolla on, tuleekohan tuolla muuten lämmintä. Siellä on pihalla semmonen parikymmentä astetta. En tiedä, onko toi varjosta, mutta jumalauta, siellä on kuuma. Ja jos lähette oikeasti pihalle niinku liikkumaan, niin vettä mukaan. Itellä oli tää pulla mukana ja tää oli ennen kuin mä pääsin Nummelaan, niin melkein loppu. Mut joo, sellainen oli ihan mukava reissu taas pitkästä aikaa liikkuu. Ja jos tupakoitte, niin ei kannata polttaa tupakkaa matkan varrella. Nimimerkillä kokemus. Vittu, tuli yskittyy keuhkot pihalle siinä matkan aikana. En jatkossa polta. No oikeastaan mä poltin vasta perillä ja sit kun tänne pääs, mut tota noin. Toi takastulomatka oli ihanen mielenkiintoinen siinä mielessä, että vittu mä näin niinku jengillä, vaan niinku tuttui naamoi tuli vastaan. Mulla tuli yksi meidän bändin kitaristi tuli puolesvälis takastullessa vastaan ja jaettiin siihen hetken aikaa sitä sun tätä. Se on tosta pyöräilystä oikeastaan aika paljon hehkuttanut meikäläiselle ja mä oon aika lailla ottanut siitä sitten se idean, että vois oikeastaan alkaa fillaroimaan. Tietenkin mulla on tommonen vanha intensykla käytössä, että alamäet pitää polkea ja ylämäet talutetaan. Pitäis homma joku vähän fiksumpi vaihteinen maastopyörä tai vastaava, niin vois näitä matkoja vetää vähän paremmin, mutta jumalauta, että on jäätävä hiki päällä. Joo, hullu. Mut tuli siinä oikeastaan mieleen, kun fillaroi sinne päät. Mä voisin alkaa tekee noita reissuja vähän enemmän. Ja mä voisin niitä kuvailla, mutta ainoa ongelma siinä oikeastaan, että mun kuvausväline on tämä, jos mä en oo kotona. Että pitää miettiä, että miten mä saan sen hoidettua. Muutenkin tekisi mieli tuolla luonnossa kuvailla vähän enemmän. Ja sit kun tulin takaspäin, niin toinen random encounter oli fillara siinä, mikäköhän toi tie nyt on, vanha Hankotie. Siitä Ykköstien ja Hankotien liittymästä jatkoi sitä sinne Lohjalle päin. Sitten kattelin, olisiko ollut Skoda-liike, kattelin vaan, vittu on tutun näköinen takkupää tuo. Retkuhan se siellä Kelmi ja jonkun mamman kanssa oli kattelee autoa. Morotin vaan ja se varmaan, ne varmaan katsoi, että kuka vitu hullu toi jo. Toivottavasti se ei tänne tule. Mut, oli erittäin hauska reissu. Pitää tehdä näitä vähän enemmän. Tämmönen pikku vlogi. Pitäisi käydä suihkussa. Sen jälkeen heittää ne avaimet kaverille. Ja käydä hakea jotain ruokaa. Se on myös hyvä, että ennen kuin lähtee mihinkään, niin kannattaa syödä. Ei nyt ihan heti, mutta siis syö jotain. Odottelee vaikka puoli tuntia. Sen jälkeen lähtee liikenteeseen. On vähän niin kuin enemmän sitä energiaa. Itsehän en taas syönyt tänään mitään ennen kuin lähi. Se oli just tämmönen aamun extempore. Mitäs mä tekisin tänään? Kaverille viesti. Oot sä Nummelas töissä? Saikulla. Jos oot menossa sinne, niin tuo mun avaimet. No, mä käyn. Mut, sellainen. Olikohan mulla jotain muuta? Itse asiassa mä voisin oikeastaan tähän väliin vielä vähän mietiskellä, että mitä mä ton kanavan kanssa rupean, tai ei ton kanavan, vaan tämän kanavan kanssa alan tekemään.
Jos nyt ihan rehellisiä ollaan, niin ne mun terrariat ja vastaavat ei ole ihan sitä laatua, mitä mä haluaisin niiden olevan. Ja todennäköisesti mä en Let's Playtä jatka, ainakaan yksin. Voi olla, että joidenkin muiden kanssa tulee jotain Let's Play tehty, varmaan Fuxterikaan jotain, jos jotain kiinnostaa. Kertokaa mulle, että kiinnostaako ne. Ja jos paras tapa kertoa, että videoit kannatti katsoa, tai että olette kattonut videon ja te haluatte lisää, niin painakaa sitä like-nappia. Siitä mä oikeastaan tiedän, että joku diikkaa siitä videosta ja ne todennäköisesti haluaa lisääkin. Mutta Guettaata, Q&A, sellaista ajattelin aloittaa. Jos on jotain kysymyksiä, jotain pelialan ajankohtaisia asioita tai sitten ihan muuten vaan jotain asioita, mitä haluatte tietää mistä tai ette haluatte tietää tai kuulla mun mielipiteeni jostain asiasta, niin heittäkää mua vaikka yksityisviestillä täällä YouTubessa. Ja. Keksiköhän mä vielä jotain muuta. Jos keksitte jotain niinku sarjaa, mitä te haluatte nähdä. Että siis periaatteessa teillähän mä näitä videoita teen. Jos mä... Se on oikeastaan se, että teille mä teen videoita ja koitetaan löytää semmonen kultainen keskitie, että mä tykkään tehdä niitä videoita ja te tykkäätte katsoa niitä. Ja mä voin tähän väliin sanoa, että suurin osa FPS-pelistä, peleistä, mukaan lukee Minecraft, jää varmaan unohduksiin. Ei siis, se johtuu oikeastaan siitä, että mä en vaan jaksa tehdä niitä. Mä tykkään mieluummin vaan lyödä pelin päälle, varsinkin nämä FPS-pelit, niin peli päälle, pelata sitä siihen muutaman tunnin ja sen jälkeen löydä se pois päältä. Ja ei niinku stressi, että mun täytyisi pelata sitä. Ne on mulle sellainen juttu, että en tiedä mitä mä niiden kanssa teen. Mutta heittäkää kommenttia alakertaa, heittäkää yksityisviestillä mitä haluatte nähdä. Vlogeja mä ajattelin, että mä varmaan tuossa kesän aikana teen. Mun täytyy vaan kokeilla vähän, että miten mä saan tällä nauhoitettua. Mä en tiedä yhtään tuosta laadusta. Mä olisin tietenkin voinut kokeilla tuossa, kun mä olin liikenteessä, mutta tää oli musiikkisoittimena. Auttoi aika paljon jaksamaan, kun raskasta metallia. Tai mitä nyt Sevenfoldi on. Ei se, on se varmaan jotain metallia. Sitä kuuntelin siinä. Ottakaa vettä mukaan, jos lähdette pihalle. Eiköhän näillä taas jatketa taas. Seuraaviin päiviin. Adios.